oltiin just haastattelemassa Jyrisee. Hän on siis suomalaisvirolainen rap-artisti. Mulle ei niin kovin tuttu nimi, mutta Tuijalle vähän tutumpi, vai mitä? Joo, kyllä. Ja itse asiassa ollaankin oltu yksissä kuvauksissa samaan aikaan, niin sitä kautta sitten tavattu. Joo. Ja sitten Tuija meille vinkkasi, että hei, voitaisiin tätä kysyä haastatteluun. Ja laitettiin hänelle viestiä ja oli suostuvainen. Kyllä. Tämä oli mun mielestä tosi kiva haastattelu ja Kyllä. vaikka niin kuin alkuun jännitti, niin mä ainakin huomasin, että mä rentouduin aika nopeasti ja Kyllä. vaikutti juuri sekin tosi semmoiselta niin kuin mukavalta ja puheliaalta rempseltä tyypiltä. Joo, niin rentoutui sitten itsekin, että ei tarvinnut jännittää tosiaankaan. Tuli mukava. Sieltä tuli paljon juttua. Kyllä, joo. Oli hauska tutustua. Kyllä. Kyllä. Ehkä täytyy joskus mennä nytkin hänen keikalle, jos sattuu olla sillä lähellä. Joo, kyllä. Nyt hän vissiin enemmän siellä Viron puolella keikkailee. Niin oli. Joo. Eiköhän se joskus täällä taas Suomessakin. Ihan varmasti. Silloin pitää mennä kyllä. Kyllä. Ja pidemmittä puheitta, minkään kattoo haastattelua. Sä voisit ihan alkuun kertoa, että kuka sä oot. Sä voit olla monelle vähän ehkä tuntemattomampi nimi, niin saat esitellä itsesi. Eli mä oon Rauno Jyrise, muuttanut Virosta Suomeen, tai syntynyt Virossa 89 vuonna, muuttanut Suomeen 92. Ja tein musiikkia nytten, mitäs nyt on 2005, eli tää on 21. vuosi, kun mä teen musiikkia, joo. Niin se just puhuttiin, kato niin se aika menee, niin kuin näin. Mut joo, tosiaankin mä oon tehnyt musiikkia suomeksi, tein 15 vuotta, 16 vuotta. Ja tosiaankin mä oon syntynyt Virossa, niin nyt mä oon tehnyt Virossa niinku, tää on 6. vuosi Virossa musiikki. Tavallaan, että Suomen markkinat on nähty ja mä ajattelin, että pitäisikö käydä katsoa vähän tuolta Lahden toiselta puolelta, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt tehdään Virossa musiikkia. Joo. Pystyt olemaan monipuolisesti tekemään? No pystyn joo, että tavallaan kun mä aloin tekemään Viroksi, niin tosi moni frendi sanoi mulle, että niin äijän tyyli ja äänen käyttö on ihan eri kuin Suomessa ja tavallaan ihan kuin uusi ihminen. Ja tavallaan se kyllä on semmoinen testi, että mä testaan vaan teekö mä Viroksi musiikkia. Sitten se niin natsasi ja jengi dikkasi siitä, niin se päätin mä jatkaa nyt Viroa ja Suomi on tavallaan nyt niin pausella ja vaan Viroksi musiikkia. Hei, mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. Mitäs nyt tässä perhe-elämää, 2 poikaa kotona, 2-vuotias ja 4-vuotias. Semmoinen sirkus himassa. Se on semmoista meininkiä siinä välillä yritä tehdä musiikkia, mikä nyt tehtiin. Et yleensä sitten kun Päivi poika on tuolla päiväkodissa, sitten tehtiin tehdä musiikkia. Kun se tulee päiväkodista kotiin, niin sit se on vähän niinku sitten ei niinku oikein musaa tehdä ja keskittyy enemmän perheeseen. Ja sitten yleensä mä käyn myös iltaisin studiossa tekemään musiikkia. Muuten aika kiireisiä päiviä sanotaan näin, että tavallaan koko ajan tapahtuu jotain. Hyvältä kuulostaa, että saanut sen aikataulutettua. Joo. Kun mä oon myös semmoinen ihminen, että mä en tykkää tavallaan, jos ei mitään tekemistä. Jos mulla ei mitään tekemistä, mä keksin väkisin tekemistä. Sitten mä keksin mitään, että mä rupean ideoimaan jotain musavideoa tai koko ajan niin keksin jotain tekemistä. Tavallaan, että mä yritän pysyä koko ajan liikkeellä. Mutta välillä on myös hyvä rauhoittua ja pysähtyä. Ja sitten kesällä, kun ei ole keikkoa, niin sitten otetaan iisti ja rauhallisesti. Sitten ei mitään musavideoa. Ootko ajatellut Euroviisuihin osallistumista? Tosiaankin, mä oon osallistunut Viron puoleen jo vuonna 2020. Kyllä. Ja siellä mä olin semifinaalissa asti. Ja tosiaankin siitä jäi hyvät kokemukset, mutta aina on se mutta. Mutta siinä tapahtui niin, että live-lähetyksessä sitten korvamonitori ja lähetin irtos live-showssa, missä katosi musiikki kokonaan tai musiikki katosi mulle, mä en kuulu yhtään missä sit mennään. Ja sit tavallaan mun piti vaan katsoa missä se lähetin on, otin säkkiin maasta, kytkin takas päälle 15 sekuntia, mä en kuulu mitään. Ja sit sen jälkeen se oli koko show, oli mulle ihan blackouttiin, tiiätkö, mä mietin vaan, että miltähän tää on nyt näyttänyt ihmisille ja tälleen. Et kyllä Viron lehdet sit kirjoitti, että tosi ammattimaisesti mä hoidin sen tilanteen ja tosi hyvältä näytti, että kukaan ei huomannut mitään. Mutta minä huomasin sen ja se jäi häiritsemään mua itteeni tosi paljon. Ja mulla jäi semmonen lavakammo sen jälkeen vähän tavallaan. Ja sit mulla on sen jälkeen mulla oli sen jälkeen heti semmonen fiilis, että someday mulla on päästävä takas sinne, koska mulla on voitettava se mun lavapelko. Ja
mun on päästävä näyttää jengille, koska ne kenraalit meni niin hyvin 8 kertaa kun vedettiin. Mä näin itse niinku sen puhelimesta, miten se meni. Joo. Se oli ihan niinku täydellinen show. Mutta sitten kun mä näin sen liveen, miten se meni, kun se monitori irtosi tälleen, niin se oli niinku ehkä 20% siitä, kun se olisi voinut 100%. Okay. Ja sen takia mulla on semmoinen fiilis, että kyllä mä joku päivä haluan mennä takaisin. Noniin. Suomeen tai Viro, en tiedä kumpaa. Niin. Kyllä mä haluan johonkin vielä mennä takaisin, että mulla on pakko päästä sinne täyttää jengille, että oikeasti että kyllä tähän pystyy. Kyllä. Noniin. Mutta siinä vastaus on, että ehkä. Me jäämme odottamaan sitä. Joo, ei voi paljastaa liikaa, mutta... Niin, ei tietenkään. Mutta ei tänä vuonna ei ollut. Ei. Ehkä mä hain tänä vuonna, kuka tietää. Niin. Never know. Mutta katsotaan sitten ensi vuonna tai 2 vuoden päästä. Never say never. Todellakin. Kenen suomalaisen artistin kanssa haluaisit tehdä biisin? Toi on paha. Tiedätkö, mä oon ollut aina Cheeky-fani. Ne myös. No se juna meni jo. Mutta yritän miettiä nyt. Näitä uusia junnuja on paljon hyviä tekijöitä. Mä oon Eveliinaa kuunnellut tosi paljon. Mä dikkaan tosi paljon Eveliinasta. Joo. Ja tavallaan ehkä, jos naisista pitäisi valita, niin ehkä Eveliina. Joo. Olisi semmonen, kenen kanssa mä haluaisin tehdä. Mä dikkaan sitä tyylistä niin kuin laulaa. Kyllä. Ja sitten, mutta miesartisti, en mä tiedä. Kyllä mä sanon ehkä Elastinen. Elastinen on se äijä. Se on, tiedätkö, mä oon kuunnellut sitä pienestä lähtien aina. Ja mä oon aina katsonut sitä ylöspäin ja se on niin tosi taitava siinä, mitä tekee. Kyllä se varmaan Elastinen olisi sitten. Ei tule tavallaan muut mieleen nyt. Tavallaan vanhan ajan konkari Elastinen ja Kyllä. sitten Evelina. Joo, kuulostaisi aika hyvälle. Kyllä, kovat nimet molemmat. Jos mä en pääse tekemään, sitten ne vois tehdä yhteisen biisin. Sekin olisi hyvä. Niin, totta. Sekin kelpasi mulle. Sekin on semmoinen voittoja tavallaan. Joo. Aika Se olisi kyllä aika hieno. Vink, vink. Niinpä. Kuka on sun lemppariartisti Suomessa ja kuka Virossa? Ei mä, kyllä mun on pakko varmaan sanoa tähän Elastinen. Joo. Senkin musa on niin paljon kuunneltu kuitenkin nuorena ja tälleen. Cheekki. Cheekki, joo. Kyllä. Suomen artisteista, joo. Kato, mä mietin, kun sä lopetit, että se musa enää joo, mutta musiikki aina elää. Kyllä. Niin, okei. Suomen artisti, kyllä mä jo vastaan Cheekki tohon. Ehdottomasti, joo. Mitä mä siellä miettii? Cheekki, sitä on kyllä pumpattu niin paljon, että joo, kyllä se on se. Ja Virosta, tiedätkö, kun mä en kuuntele Virossa kauheasti musiikkia tai virolaista musiikkia, koska mä pelkään, mitä mä teen aikoinaan suomeksi, että kun mä kuuntelen jotain tiettyjä artisteja, mä dikkaan niiden musiikista tyylistä, jos mä vahingossa rupean tekemään samanlaista musiikkia kuin ne. Niinpä. Ja Viroks, koska Virossa on niin, oman genre, räpis mitä on, mutta kun mä yritän nyt blokkaa tavallaan sen, että koska mä en halua tehdä samaa mitä ne tekee. Mutta tavallaan Virossa on myös nyt se, että kun mä teen omanlaista musiikkia, niin se mun musiikki ei ole niin ylhäällä kuin mitä Viron räppi on, koska niillä on semmonen tietty, tiedätkö semmonen tommonen räppi toimii siellä. Joo. Niin mä en oo tehnyt tommoista vielä. Okei, nyt mä teen tommoista. Koska mä tiedän, että sillä saa myös esimerkiksi keikkoja Virosta. Ja jos tekee semmosia biisejä, mistä jengi dikkaa. Niin kyllä mä oon joutunut nyt vähän väijyä, mitä virolaiset tekee, mutta mä en sano Virossa ketään, koska mä en oikeesti dikkaa Viroa. Kyllä mä dikkaan, mutta mä en tunne sitä niinku alaani paljon tai niitä artisteja. Mulla on vaikea sanoa ketään. Aina ketä mä voisin sanoa on yksi Stefan, ketä oli mun kanssa samaan aikaan Viron niinku UMK:ssa. Et sillä on pari semmoista hyvää biisiä, mutta se on semmoinen kitaraäijä, ketä laulaa. Et sillä on pari hyvää biisiä, mutta muuten mulla ei mitään semmoista niinku ekstra niinku lempparia. Millainen musatausta tai miten olet päättynyt musaan pariin? Musatausta. No, ei ole musikaalinen perhe. Niin yleensä jonkun faija soittaa kitaraa ja laulaa joku mutsi on pianisti, mutta mulla on mua itse Malmille, tai muutettiin Malmille 93 ja siellä siellä sanotaan kaikki meidän pihalaiset äijät ja koko Malmin jengi, meidän friendipiiri, niin kaikki niinku on digannut aina räpistä. Aivan. Ja sit tuli aikoinaan semmonen tutustun kaverin kautta yhteen toiseen kaveriin, niinku se nimi oli Tilson Amon. Kutsuttiin Shortiksi siihen aikaan, semmonen pikku jäbä. Sitten oli vaan niinku tää äijä tekee musaa ja tää räppää. Ja tälleen, sitten sanoin, että mitä vitsi, että niinku tosi siisti juttu.
Sitten mä sain kuulla, että sillä ja 2 muun frendin tai 3 frendin, niillä on niinku semmonen niinku bändi. Eli 4 tyyppiä räppää, ne kaikki oli mun frendejä. Mä vaan sanoin, wow, että mitä, et jengi räppää, miten jengi räppää. Et mä oon digannut aina räppää myös. Koska mä olin 10V, meillä oli koulussakin kevätesitys, missä mä räppäsin niin jo 10-vuotiaan. Se oli mun eka show, missä mä räppäsin. Mut joo, tohon aikaan tutustuin frendiin, mä olin silloin 14, joo. Sitten mä nykäsin hihasta frendiä, että hei, miten mä pääsen studioon räppään, niin että voit opettaa mua räppää tai tälleen. Sitten me mentiin, sit se oli vaan, joo, että mennään ensi viikolla tuonne studioon, tuonne Hattutehtaalle, se on niinku nuorisoasiakeskuksen tommonen mesta. Ja kirjoita biisi, tossa on biitti ja mennään studioon räppää. Sitten mulla vaan, okei, että mennään vaan. Me kirjoitin riimit himassa ja sitten mentiin sinne studioon. Sitten mä en osannut räppää siihen biittiin yhtään, se oli jotenkin tosi vaikea. Mä oon kuunnellut sitä biittiä vähän aikaa sitten, mä en osais vieläkään räppää. Se oli jotenkin niinku super extra hidas ja nopea samaan aikaan. Ja tosi vaikea niinku siihen on niinku jotenkin räppää. Mut joo, sit se biisi epäonnistui, sit sen jälkeen meni himaan vaan jatkaa kirjoittamista. Ja sit mulla oli suoraan linkit siihen studiomestaan, sit meni vaan pari viikon päästä, että se nauhoittaa ekan oma biisi sinne. Mä olin 15 silloin, joo. Ja sit mä tein sen biisin, mä laitoin mikseriin ja lähetin Frendelle Mesen kautta siihen aikaan. Ja se Mes oli tein juttu, se oli kova juttu. Ja tälleen Ir-Galleria ja sit oli se mikseri just. Sitten se biisi lähti leviä sieltä, jengi dikkas, sanoi, että tosi niinku hyvä biisi ja tosi hyvät sanat tälleen. Sitten mä olin, okei, no siistiä, että jengi dikkas. Mä tein toisen biisin, 3. biisin ja sit meidän pihalla, niinku me ollaan samalta pihalta Mika ja Gabrielin kanssa. Sit mä tein Miklun kanssa, tehtiin 2-3 biisiä yhdessä ja hengattiin tosi paljon niinku studiossa ja pihalla ja tälleen. Sitten kun mä näin, että kun silloin oli väliin keikkoa, se pyysi mua väliin keikoille messiin tälleen. Sitten mä näin sen haipin ja sitten, että se vähän niin kuin siinä on semmoinen motivaatio niin vähän kaikkea. Sitten yhtäkkiä toi frendi räppäsi, toi räppäsi. Joo. Tavallaan niin kuin sen kautta sitten. Kaveri kautta ja sitten niin mä päädyin siihen samaan gameiin. Missä nämä muut on. Kyllä. Samassa suunnassa ollaan vieläkin ja tälleen. Mutta kyllä se oli niinku hauskaa aikaa, kun oli räppäni. Siihen aikaan kävi niinku tuo Glorias keikolla ja tuossa stadissa. Ja se oli 1000 ihmistä, 1500 ihmistä katsomassa, kun tämä mun ensimmäinen keikka oli, missä oli 1300 ihmistä. Aika hyvin tommonen ensimmäiseksi keikaksi. Oli. Kyllä se, mä muistan, mä jännitin tosi paljon. Se oli hullu. Mut siitä tuli hyvä fiilis ja tälleen. Kyllä mä niinku himasti, että tein aina Siberianissä varmaan puoli vuotta, miten räpätään, miten pitää olla tälleen. Ja teen sitä vieläkin. Ettei ruostu. Mut joo, kaveri kautta. Ja se oli niinku siisti nähdä, että ne tekee musaa, mä olisin myös tehdä musaa. Onko sulla jotain unelmia musiikin suhteen? Minkälaisista asioista sä unelmoit tai haaveilet? Mitä mä haaveilen? No, mä haaveilen, että pääsee mahdollisimman pitkäänkin tekemään musiikkia. Et tavallaan sitä nyt on 21 vuotta tehty. Ja yrittää löytää elämässä aikaa aina musiikille. Tavallaan mä oon myös huomannut, että se on tosi terapeuttista myös mulle vuosia. Mulla on myös elämässä ollut tosi vaikeita semmosia synkkiä aikoja, niin kyllä se musa on antanut semmoista tavallaan valotunneli päässä. No ihan varmasti. Ja tälleen. Kyllä se mut eikä haave ehkä jos tehdä aina musiikkia tavallaan, että aina mä yritän tähtää jonnekin tavallaan, mutta kun mä en sitten tiedä mihin mä tähtään. Ja tavallaan mulla ei ole määränpäätä tavallaan. Mun määränpää on ehkä tavallaan, että pääsee vaan tekemään musiikkia. Ja sitten opettaa myös mun pojille tekemään musiikkia. Ai että. Tavallaan niistä tulee uusi intelligens. Suomen tai Viron intelligens. Mutta sitä mä en tiedä, tykkääks ne räppää, mutta kyllä ne tykkää himasta räppää, kun mä pistä biisejä soimaan. Nekin vetää siinä, heiluttaa käsiin. Mutta kyllä se on. Eikä haave on tehdä musiikkia. Totta kai paras ja mitä kaikki aina yleensä haluaa on se, että ne elättää sen musiikilla. Totta kai se on varmaan jokaisen artistin haave. Mutta sekä nyt ei ole niin helppoa, että se on tavallaan, sulla on tuolla 1000 räppäriä ja 1-2 napataan siitä tähän gameen messiin. Se ei ole niin helppoa nykyään. Ja kyllähän niitä pitää vaan tehdä. Ja nykyään hyvä musiikki ei enää riitä. Se ei riitä, että sulla on hyvää musaa. Että sun pitää olla tavallaan koko paketti. Sun pitää olla imago, kuka sä oot. Jotkut vetää hemorooli, että tavallaan pysyy pinnalla ja tälleen. Että se on tavallaan, että mihin sä oot valmis ja mitä sä oot valmis uhraa. Kyllä. Tavallaan, että pelkästään hyvä musa valitettavasti enää ei riitä siihen. Vaikka se on, mun mielestä on pääasia, mutta
Se on nykypäivää. Ennen että se artisti menestyi musalla. Nykyään ei enää. Se on, ajat on muuttunut. Kyllä. Ennen vanhaan myös mekin tehtiin biisejä ja CD-levy, me käytiin niinku ovelta ovelle, just tää kaapelitehtaakin jakaa. Niinku, mä menin hei, moi Jyrise, tässä mun sinkku. Menin Radio Novaa, kävi koputtelemaan ovia radioihin, hei tässä on mun sinkku, ja nykypäivässä on vaikka klik. Biisi lähtee sinne, se on siinä. Kyllä. On vähän muuttunut tää kulttuuri. On. Ja tavallaan tuo musiikin jako oli ennen vaikeampaa ja vähemmän ihmisiä teki musaa, mutta nykyään joka toinen tekee musiikkia. Se on helpompaa. Joo, se on helppoa, että sä et tarvitse kuin yhden äänikortin vaan yhden mikrofonin ja sitten rupeat vaan tekemään musaa ja pistää nettiin. Ja teet joku hauska TikTok-tanssi siihen päälle ja sitten se lähtee. Sitä justiinsa. Et se riittää, Niin. koska oikeassa it is what it is. No nyt kun puhuttiin tuosta musiikin tekemisestä, niin teetkö sä paljon keikkoja täällä tai Virossa? No viime vuonna mulla oli keikkoja Virossa kesällä varmaan 20. Okei. Se oli semmoinen ihan hyvä pikkurundi Joo. tavallaan. Ja Suomessa mä oon nyt tehnyt, koko Suomen kertanut läpi Joo. aika monta kymmentä, 400 kuppilaa ja Joo. festareita ja sammerappia, kaloja ja juhannuksia. Kyllähän Suomessa on vedetty ympäri ämpäri Joo. tavallaan, mutta sit Virossa on niinku, kyllä on käyty paikoissaan, mutta kyllä on monta paikkaa vielä käymättä. Joo. Et tavallaan, niinku, koska Virokin on, se on kuitenkin niin pieni maa. Niin. Ja mutta kun miettii, että onhan sekin festareita aika paljon kesällä, sillä on joka päivä melkein jotain jossain. Okei. Ja ne on oikeasti isoja keikkoja sit niinku Virossa. Et tavallaan, että kyllä olisi kiva lähteä kiertämään Viroon. Mutta sinnekin pitää tehdä pari hyvää hittibiisiä sitten, että se ovet auki, koska ovet on puoliksi auki nyt, mutta ne ei ole ihan auki vielä. Joo. Niin sinnekin vaan pitää tehdä, mutta joo, kyllä niinku Viro olisi kiva käydä läpi tavallaan. Joo. Et mulla on niinku frendi, ketä tekee Virossa musa, on iso nimi. Sillä oli viime vuonna 200 keikkaa Virossa. 200 keikkaa Virossa on niinku, tietsä, mä olin silleen, wow, miten voi edes olla noin monta keikkaa niinku Virossa? Mut kyllä niitä vaan oli. Ja niitä on tänään muakin sillä tyyli yhtä paljon. Et kyllä se niinku, et sillä on niinku hyvä meininki siellä. Et tavallaan, et mahdollisuus on myös Virossa tehdä keikkoa paljon. Joo. Et kyllä mä sinne niinku halusin. Mut sit se on taas se, että jos mä oon koko ajan siellä, mun perhe on Suomessa, Niin. vähän 50-50 niinku, missä mä haluan olla. Niin. Se on vähän niinku semmonen kikun kaku. Vaikea yhtälö. Niin. Kyllä. Miten ne muuten eroaa sit vaikka niinku Viron keikat ja Suomen keikat? Huomaatko sitä jotenkin silleen, että Meinaat sä niinku yleisöllisesti? niin. Tai eroako ne Tai eroako ne jotenkin? mitenkään? No kyllä vitsi kun mä muistan, oota mä yritän miettiä. No Virosta, että se on, nyt kun miettii, mulla on tosi paljon nuoria faneja Virossa. Okei. Tai tavallaan kun miettii, kun aikoinaan Suomesta mulla oli tavallaan tietty ikähaarukka. Joo. Niin kun mä menen Virossa keikalle, mulla on tietysti silleen niinku, eka lapset tulee, jos on joku päiväkeikka tai joku tommonen, missä on lapsia. Tulee ihan pikkulapsia, 4-5-vuotiaat, hei, sä oot mun lempiartisti, ja niiden vanhemmat tulee, että hei me kuunnellaan sua himas joka päivä. Mä oon silleen, miten siistiä. Sitten niiden vanhemmat tulee, hei mekin digataan sun musiikista. Ja sit tulee tää 5-60-sit, hei sulla on tosi hyviä biisejä. Joo. Että tavallaan se ero on ehkä Virossa, kun mä teen Virossa musiikkia. Että siellä on niinku ehkä se ikähaarukka, että se ihan nuoresta vanhempaa. Ja Suomessa mä tavallaan tein musaa vaan enemmänkin ehkä nuorisolle tavallaan, tai sille niinku mun ikäisille tyypeille. Mutta ne Virossa, kun mä teen musaa, niin se musa mitä mä teen, se menee, että se ihan nuoresta vanhempaa ja kaikki dikkaa ja tälleen näin. Et se, ehkä niinku toi on se ero Viron ja Suomen niinku välillä. Joo. Kyllä se on niinku kiva. Ja mä tiedän myös sen, koska kun on pikkufaneja, ne kuuntelee mun musaa, ja ne luuppaa sitä samaa biisiä himassa joka päivä, niin kyllähän vanhemmatkin rupeaa väkisinkin tykkää siitä, kun sun on pakko tykkää siitä. Kyllä. Ja ne osaa väkisinkin sanat sitten myös keikalla. Ne laulaa sitten mukana, mutta ne laulaa mukavasti, että on pakko oppia ne sanat. Niinpä. Niin se menee. Samahan nuoret tikkas kääriä ja sitten yhtäkkiä kaikki vanhemmatkin tikkaa kääriä, koska ne lapset haippaas, vanhemmatkin mietit, että hei, toi tosiaan, toi on ihan niinku hyvä. Tai samat Siikillä. On. Vauvasta vaariin kaikki tykkäs. No, mut se oli... Kaikki tykkäs tai sitten vikas. Joo. Mut Cheekikin sen huomaa taas sen, että kun se kävi sen vain elämässä. Niin, et se ennen muuttui sitähän, että se jengi tosi paljon, varmaan puolet vieläkin vihas, mutta jengi että toi räppää vastaan muijista, rahasta, autosta ja tälleen. Mut sit yhtäkkiä se muijista, rahasta, autosta räppääminen yhtäkkiä mummot rupesi tikkaa siitä. Kyllä. Ja se oli myös se, että se ihminen oli semmoinen sympaattinen ja mukava. Niinpä. Tavallaan musiikki on musiikki, mutta sekin on kuitenkin tavallaan rooli, mitä se veti. Niin ei se kuitenkin ole sama tyyppi, mikä sit on tässä istumassa. Kyllä. Se oli hyvä peliliike. Se oli.
näkee kokonaiskuvan, Kyllä, että kyllä. kuka on Niin. siellä musan takana. Ja Kyllä. Niinpä. Kyllä, just näin, just näin. Kyllä. Niin se menee. Jotkut ihmiset sit on niinku koko ajan rooli päällä. Ja jotkut sit niinku osaa erottaa tavallaan sen artistin ja oman egon ja itsensä sit erikseen. Niinpä. niinpä, se on. Kyllä. Mites käykö sä muuten itse joidenkin artistien keikoilla? Tuleeko käytyä paljon? Missä mä nyt ollut viime? Tuolla Young Hearted. Young Hearted, se on joo. ihana. Et niitten keikoilla mä oon käynyt ehkä 3 kertaa, joo. Joo. Mimmikaa. Kun me digataan, se on niinku yhteinen bändi, mistä me digataan. Ihana. On tosi hyvä bändi. Joo. Sitten kyllä mä käyn varmaan, tai en mä erikseen kenenkään artistin keikalla käy. Mä oon käynyt Joo. niinku erikseen katsoa Suomessa Justin Bieberin 2 kertaa. Okei. Okay. Mä oon iso Bieber-fani, mä oon ollut siitä päivästä lähtien, kun se oli netissä, että se oli pikku nimi. Joo. Kun mä näin sen ekoi videot, mulla vaan se, että tästä tulee kova joku päivä. Sitten tulikin se eka Baby-biisi, tai kun siitä tuli One Time-biisi tuli eka tai joku. Ja sitten tuli se Baby-biisi, siis mulla oli vaan, että mä haistun, että tosta jäpästä tulee jotain. Joo. Mut jo sen keikalla mä oon käynyt. Ja hassu on se, että mulla oli katsoi sitä keikkaa, niin kuvitellakaan, että minä meinasin pyörtyä, kun mä näin Bieberin. Oho. Mä ajattelin, että mulla tulee tuskahikki, kun mä mietin tuommoista. Mä olin ihan silleen, wow, että toi äijä oikeesti tosta. Miten voi olla? Joo. Totta, mitä on nähnyt No, kun niin monta vuotta on katsonut vasta niin YouTuben läpi, Niin, kyllä. ja sit se oli niinku siinä. Se oli niinku tosi hassu. Se oli niinku mun mielestä hassu nähdä se oikeesti livenä. Niin. Ja tää oli niinku outoa. Mut muuten varmaan enemmän festareilla, ketä Joo. se nyt sattuu olemaan. Joo. Joo. IVG:tä tämmöstä, ne on niinku tosi kovia livenä. Siis todella. Kyllä. Joo. Ja se on niinku... Se on mun mielestä hauska katsoa muiden räppäreiden keikkoja, kun itekin räppää. Sit miettii Niin. vaikka, mä katson yleensä niiden niinku lava-meininkiä, että miten niinku hyvältä se näyttää tälleen. Kyllä. Mut joo, muuten erikseen en oo niinku, en oo käynyt kattoo ketään, joo. Otatko sä muiden artistien keikoilta jotain tipsejä, että hei toi toimisi varmaan munkin keikalla tai joku ton tyylinen asia tai... No viimeksi mä otin, olisiko ollut Hugo artisti, Joo. oli, niin se niinku piti hyviä välispiikkejä. Joo. Se on niinku aina ollut mulle semmonen, että niinku, mä osaan niinku viihdyttää yleisöä, mutta mulla on semmosia tiettyjä, sama kaava aina, mitä ne vetää. Joo. Et hei, tänään tälleen. Sitten mä huomaan, että se vetää monen keikan niinku sama setti, mutta se toimii aina. Se katsoo uusi katsoja, uusi Niin. tilanne, tiedätkö? Ja se toimii aina. Et niinku Hugot mä katsoin viimeksi sen. Joo. Et se oli niinku hyvät noin välispiikit ja tavallaan otti yleensä tosi hyvin haltuun ja teki semmosia vähän niinku semmosia leikkisiä juttuja. Joo. Niin. Tavallaan sitä mä oon yrittänyt nyt ottaa. Ja kyllähän mullakin, kun mä oon tehnyt Viroa, tai Viroks ton Cha-Cha-Chaan ja Viroks Vada Vada Vastu version. Ja mulle niinku esim. Viime kesän, kun mä heitin keikkaa, aina keikkojen välissä, mä sanoin jengille, kuinka moni tikkaa Tommy Cashista. Jengi nostaa käden ylös, mä rupes laulaa sitä Mi amore, ja sitten jengi rupes laulaa mun mukana. Niin kun mä tein aina vähän niinku tommosia juttuja siihen väliin, että se niinku, ne myös niinku toimi. Joo. Ja tälleen. Mut niitä välispiikkejä joo. Joo. On mitä mä niinku oon viimeis keskittynyt muilta artisteilta niinku vähän NS-pölli-ideoita, mutta se on semmonen... No mitkä tavallaan se on, pitää viihdyttää niinku kyllä. faneja ja pitää keksiä kaikkia Joo. tyylejä. Testaa kaikki uusia juttuja. Kyllä sä huomaat, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Niin, näinpä just. Et jos joku tietty juttu ei toimi, kukaan ei naura sitä, että okei. Huono läppä ja sitten next. Joo. Kyllä. Joo. Se on siis 5 kysymystä. Noniin. Jokaisesta kysymyksestä voi saada maksimissaan 2 pistettä, eli nämä on niin 2-osaisia kysymyksiä. Okei. Ensimmäinen kysymys. Missä maassa ja kaupungissa Euroviisut järjestetään tänä vuonna? Älä kato. Kuka edusti Viroa vuoden 2025 Euroviisuissa ja millä biisillä? Eli viime vuonna kuka edusti Viroa Come on! ja millä biisillä? Let's go! Saanko vastata Jyrisi? Saa vastata. Mä voin antaa 1 pisteen sulle siitä. Kiitos, mä laitan sen ekstra pisteen. Ei! Oota. Jee. Jos laittaa väärin vielä. Kuka suomalainen edustaja on voittanut Euroviisut ja minä vuonna? En sä tiedä. Joo, kyllä. Tää pitäisi tietää, mutta ootapas se vuosi. Mulla oli Frendi 18 vei synttärit sinä päivänä. Siitä mä muistan. Mennäänkö seuraavaan Joo. kysymykseen?
Mikä Suomi-Viro-kaksikko kilpaili UMK:ssa 2024 ja millä biisillä? Tiedätkö, mä luulen, että tässä tulee semmoisia kysymyksiä, että kuka voitti Euroviisut vuonna 1998, niin voisi olla ihan pihalla. Nämä tämmöisiä semi-ajankohtaisia, niin Niin. ja nyt tulee vika, niin joku hemopommi. Onko sulla käsillä vielä? Siis se biisin nimi, kun se nyt sai päästä, mutta... Kirjoita jotain siitä, ja saadaan kyllä. Joo. Tykkääks just tanssia? Muista. Kyllä sä muistat. Muistatko? Mä näin sen viime vuonna sen esityksen. Livenä vai? Tämän toisen henkilön esittävänä. Mutta sitten... No, tää on nyt 1 piste, eikö sekin ole hyvä? Muista, älä anna mulle mitään säälipisteet sitten. Riippuu palkinnosta, mikä on palkinto. Kuka edusti Suomea biisillä Tipiti ja minä vuonna? Lähin arvaus saa pisteen. Kuka edusti tuota biisiä, minä vuonna vai? Niin, kuka edusti Suomea biisillä Tipiti ja minä vuonna? Damn. Ei mitään haju, ei mitään. Wow, tipi. Toi biisi vai? Joo. Elämä on. Tai miten meneekään? Jotenkin sillain. Joo. Mä laitan vaan vuoden, mutta mitä haju. Mennä. 1800. Ei mitään vitsi. Mä sanon täältä oikeat vastaukset, niin voitte laskea teidän pisteet. Mä näin tuossa 2008 vuoden, mä rupesin epäilemään, että se on ehkä, onko se oikein? Se on, En ole ihan varma, koska... damn. Ensimmäisen kysymyksen oikea vastaus on Itävalta ja kaupunki on pieni. Totta. Ei Sveitsi. Ei. Niin. Damn. Eli 0 pistettä. Ei, mä sain vien. No sulla tulee 1 piste. Boom. Eli 1 point tähän 1, eiks niin? Kyllä. Joo. Ja 2. Tommy Cash ja Espresso Macchiato. Kyllä. Tiesitkö sen? Mä tiesin sen Jyrisen. No, mä annan sulle sit pisteen suoraan, ota piste. Ja mä sain 2 pistettä, eiks niin? Joo. Kyllä. 3. Lordi ja 2006. Yes! Kato, meni molemmat oikein. No niin, Boom! 2 pistettä. Sulle tuli 1 piste. Joo, mä muistan, Frendi täytti 18 sinä vuonna, joo. Ja Joo. mulla oli 17 vuoteen, mä pääsin käymään Väijybaarissa. No Juu. Ja oikein meni. Tosi hyvä. Ja 4. oikea vastaus Mikael Gabriel, Nublu Yes. ja Vox Populi. Meni molemmat oikein. Mitä sä laitat sen? En muista mistä Vox Populi. Nublu sieltä. Nublu unohtu. Puolikas piste. Puolikas piste. Damn. Ihan hyvä. Parempi kuin ei mitään. Kyllä. Todellakin. Mutta todella hyvin siis veti viime kesänä Miklutan biisin. Livenä vai? Livenä. Joo. Varmasti. Puolikas oikein. Oikein. No niin, ja mikä se vika on? Vika on Marion 82. 62. 62. Ja Marion Rungo on esittäjä. Katsoinko tätä väärinpäin? Ei oo. Meni ihan väärin. Wrong. Eli mä sain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4,5. 4,5. Mä sain 7. Boom. Onneksi. Lähellä. Onko Close. meillä jotain palkintoa? Boom. Katsotaan nyt kumpi piirtää paremmin se kääriän. Oho. Ellahan oli tästä. Tää oli nyt sulle. Mut silleen semmonen nopea piirros. Joo. Tätä ei voi kuvata. Otetaan hän. Ja piirrä säkin vaan katsotaan nyt. Oliko se ollut nimenomaan sen poleran? Kyllä. On. Jos täällä on pöydällä. Mulla oli äsken taas. En mä siksi tee tätä, että mä olisin mitenkään hyvä piirtää, vaan mietin vaan, että se on hauskaa. Lähdette ihan eri näkökulmista. Lähettiinkö? Mä otan pelkän asun tästä niin kuin tän poleran. Joo, ei tää nyt ole ihan sinne päinkään, mutta... Oota. No niin, kyllä. Vitsi. Niin. Todellakin. Eikö se oo kääriä? Todellakin. On ihan. Kääriä ja hääriä. Ihan on kääriän näköinen. Molemmat. Mä voin kirjoittaa siihen kääriä. Joo. Yksi versio. Toinen versio. Ja sitten on niinku
Kyllä. No niin. Perfect. Todella. Ne, kyllä mua on himas tietää paremmin kuin nyt, mutta mä tarvin kato vähän enemmän aikaa kuin Joo. Piina, joo. Kyllä tää Tätä oli. mun pikaversio vaan. Täällä olisi kysymys, minkä meidän edelliset vieraat, eli Iisa ja Aleksi, on jättänyt sulle. Eli se menee näin. Jos musiikkisi olisi jälkiruoka, mikä se olisi? Jos mulla olisi jälkin ruokaa, ootapas, mikä on tosi paha? No ei, vitsi. En mä tiedä, mikä se voisi olla. Se olisi ehkä joku kiva kakku. Iso laittaa kirsikkakakun päälle. Se on semmonen viimeistelty, hyvä setti, hieno, gourmet. En tiedä miksi. Miksei tavallaan. Eikö se ole Kuulostaa semmoinen? hyvältä. Eikö se ole semmoinen? Kakku on aina hyvä. Kakku on aina. Kyllä. hyvä. Se olisi varmaan se. Joo. Joo. Sitten sä saat jättää meidän seuraavalle. Kysymyksen. Joo. Ei vielä olla ihan varma, että kuka se on, mutta saat ihan minkälaisen kysymyksen vaan jättää. Joo. Käykää kattoo mun musiikkivideoita Spotifyssa, artistin nimi on Jyrise. Tutustukaa muiden maiden artisteihin, uusiin artisteihin, tukekaa indie-artisteja, koska musiikin jakaminen on helppoa, mutta se, että se tavoittaa kuuntelijat, ei ole niin helppoa. Musiikin tekeminen on kivaa ja toivottavasti ihmiset myös pystyy samastumaan myös muiden artistien sanomaan ja tälleen. Käykää kuuntelemaan musiikkia, mun musiikkia, muiden musiikkia, musiikki elää ikuisesti. Tervetuloa kaikille. Moi.